Mun on pakko luottaa Juhoon, kun se kuitenkin ajaa meikäläisen nuoruuden pyörällä. Ja aika monen muukin. Ja vielä pystyssä pysyy! Ai! Melkosta! Kato. Oho. Heti. Tiukka aloitus. Löysät pois eikä mitään leikkiä. Sillä suunnistaa pelimiehen. Käsi yhteen, aivan valtava hieno. Tämä kaveri on ihan selvästi seurannut teitä. Ehkä. Annatteko te nuorisille huonoja vaikutteita vai hyviä? Tää on sitten tehtänyt tuota lajia muuten moottorikelkalla ensi talvena. Voihan se onnistua? Kokeile ihmeessä. Mä kokeilen ensi kaudella. Älä sotke mua tohon hommaan. Sotke. Minuutti jäljellä. Ja hyvin se pyörii. Tämä toveri ainakin yrittää. Yrityksestä ei ole ainakaan pulaa. Hän ikään kuin lähtyy kiipeilemään tuon matkaamikin. Kyllä mä huomaan kanssa. Lopoavan eikä ne tuli. 10 sekuntia. Tyylikäs päätös! Siis tosiaan... Vauhdissa aikaa säästellä tässä. Ai. Mut mies on saman tien ylhäällä. Ei käynyt mitään. On kaikki kunnossa. Arvovaltainen nelikko. Ja sitten 30 sekunnin lämmittelykierros on loppunut. Minuutti vasta mennyt. Tuleeko tuosta pisteiden lisätä pisteiden vähemmän? Se jälkeen nyt vielä toisesta mietinnistä paljon. Lisää tuommoista kuulemaan, lisää! Lisää tämmöstä. Tää kuumi palaa kysytellä. Tää on täytyy tänään monta kertaa, tää on täytyy ikinä. Oho! No nyt tuli kyllä kuljettajasta paikata ja... Heittele vähän teppoja ja sanoo, että lälläs lää. Se näyttikin Karjan omalla paikallaan, koska KTM on erittäin hyvin meidän tapahtumassa mukana. Ja kyllä, Karri on edustaja kumiin muuttoa. Kyllä. Savukone päälle. Aisista. Mitäskö se mies? 5 kautta. No niin, lähtee saata. Äijä. Kuten nähdään, Tigerman on erittäin osaava stuntikuljettaja. Se osaa kyllä noin hommat. Aha, nyt lähti bensatankki. Pistää takas.
Hiittaa kuitenkin hyvin tarpeellinen tärkeä lisävaruste moottoripyörän harrastuksessa. Ei hyvä. Onks tää nyt sitä, jota kuvittelen? Kyllä! Siellä meillä on joku kenttä liekeissä. Wheels on fire! Pikkusen apuilla nyt! Mies ei ole jälkeen, mutta ainakin hän on ulkona. Ei, älä tee sitä. Oi, hyvää päivää! Oh,